Hyvää iltaa. Nyt seuraa lottokierroksen numero 41 arvonta. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Kahdeksantoista. 39. Joku oot kertonut Honkoselle? 23. Kerro nyt. 30. Sääliks käy? 40. On toi ääni jo aika legenda. Ja lisänumerot 16 ja 12. Viikon päästä alkavat valtakunnalliset värilähetykset ovat aiheuttaneet ostoryntäyksen. Aiheesta voitte kuulla lisää kanavallamme huomenna Maailma muuttuu, Nyman, ja neuvonnallisen meidän on väri-iltapäivän muututtava sen merkeissä. mukana. Nyman! Miten meni? Numerot oli tänään ihastuttavia. Honkonen. Tästä olisi pitänyt puhua jo aikaisemmin. Ministeriöllä on ongelma sun tilan kanssa. Loton värilähetyksethän alkaa viikon päästä. Ihmisethän voi luulla, että niillä on vastaanottimissa jotain vikaa. Sä et voi jatkaa, ellei sun tilannetta saada kuntoon. Tästä näemme, miten kyseinen teknologia on edennyt. Suomen siirtyessä väriaikaan Eesti jää tiettävästi Pohjois-Euroopan ainoaksi maaksi, joka jatkaa pelkkien mustavalkolähetysten parissa. Aivan. Mutta kyllähän se näin on, että maailma muuttuu ja meidän on muututtava sen mukana. Ehkä ongelma on jotenkin psyykkinen. Minusta tuntuu, että te olette urautunut. Henkinen matka on tarpeen. Eestin matkat ovat tänä vuonna värikkäämpiä kuin koskaan ennen. Öhtustlinjalla matka rakkaaseen naapuriin sujuu nopeasti ja vaivattomasti. Herkkuja notkuvan buffeepöydän antimien kimppuun pääsee rauhassa, kun lapset jättää Saku Seilorin hoitoon. Teidän tautinne on ainoastaan fyysinen. Korvaamme sen puutteen, mikä tässä valossa. Oho. Tässä. Laite, jolla pystymme korjaamaan tämän vaivan. Onks toi tarttuva? Hyvät katselijat, tervetuloa takaisin neuvonnallisen väri-iltapäivän pariin. Ennen katkoa keskustelimme vastaanottimen sisältämästä tekniikasta, joka siis toistaa sinisen, punaisen ja vihreän muodostamia rykelmiä. Monien mielestä tällainen kuulostaa varsin monimutkaiselta ja pelätään ehkä, että väritelevision vastaanottimen käyttö kotona on vaikeaa. Ei syytä huolehtia. Värilähetykset näkyvät kaikkialla, missä mustavalkolähetyksetkin näkyy. 5238, 714 611 miljardia 500 000. Väritelevisiosta. Tämä niin kutsuttu Satun Suomen siirtyessä väriaikaan. Tere Öhtust! Eesti jää tiettävästi ainoaksi maaksi, joka Arvoisat katselijat, Eikä kotiinkaan tarvitse mennä tyhjin käsin, sillä puotimme ovat tuliaisia täynnä.
Huuhdo huolesi Suomenlahteen, Eesti on lähempänä kuin arvaatkaan. Nyman. Terve. Etkä lähde. Tulee ne värilähetykset vielä sinnekin. Just. Kuulemiin. Järjestä hakutilaisuus. Peuhaa pallomeressä, helli korviasi mielekkäällä musiikilla tai jytää diskossa räiskyvien hittien tahtiin. Tere Öhtystä. Yksi. Hyvää iltaa. 2. Hyvää iltaa. 3. Hyvää iltaa. 4. Sä oot se valvojatyyppi. Loton oma maskotti. Sä oot päässyt pitkälle. Meitä sammakoita on lammikossa enemmänkin. Kukaan ei osaa sanoa hyvää iltaa niin kuin sä. Honkonen, näytät tosi hyvältä. Honkonen. Hienoa kun palasit. Sanokohan Honkoselle hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Ei ne osaa sitä. Hei, meillä on vartti lähetykseen. Nyt hihat heiluu. Hyvä on. Honkonen on mukana lähetyksessä. Olkaa hyvät. Hyvää iltaa. Kopota sitä otsaan merkiksi, niin saatte saman rytmin. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Naama umpeen peuraa. 3 Hyvää minuuttia. iltaa. Tehdään tää nyt mun tavalla. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Nyt seuraa lottokierroksen numero 42 arvonta.